Haluat aloittaa YouTuben tekemisen, mutta et ole tarpeeksi kaunis siihen. Haluat aloittaa YouTuben tekemisen, mutta sulla ei ole tarpeeksi hieno talo siihen. Haluat aloittaa YouTuben tekemisen, mutta sulla on aina sotkusta. Haluat aloittaa YouTuben tekemisen, mutta sulla ei ole mitään sanottavaa. Haluat aloittaa YouTuben tekemisen, mutta sulla on hirveästi tekosyitä. Pahoittelen hieman raflaavasta otsikosta ja ensimmäisestä aloituksesta, mutta nuo kaikki lauseet, mitä mä sanoin tuohon alkuun, on semmoisia asioita, joita mä itse mietin silloin, kun olin pistämässä ensimmäistä YouTube-videotani julkiseksi. Mä luulen, että aika moni miettii näitä samoja asioita, joten halusin pureutua tässä videossa nyt siihen, että minkälainen on YouTuben tekemisen henkinen puoli. Mihin pitää valmistautua ja mitä tällä matkalla tapahtuu. Mä oon ensimmäisen videoni pistänyt 2021 YouTubeen. Ja sen jälkeen, mitä mä oon pistänyt, yli 300 videota tänne. Siinä matkalla on mahtunut jos minkäkin näköistä henkistä pulmaa ja ongelmaa, jotka ei alkuunkaan ole ongelmia. Mutta siltä ne tuntui silloin, kun aloitti. Pureudutaan siihen numero 1. Haluaisin tehdä YouTube-videoita, mutta mä en ole tarpeeksi kaunis siihen. Jos minä esimerkiksi katson ihan sama kenenkä videoita, mä en oikeastaan ikinä katso, että miltä se henkilö edes näyttää. Jos sillä on mielenkiintoista kerrottavaa, joka kiinnostaa just minua, niin mua ei kiinnosta, miltä näyttää se ihminen, joka sitä mulle kertoo. Ei niinku mitenkään päin. Jostain syystä mä kuitenkin törmäsin tähän itseni kohdalla, että musta tuntuu, että mun pitää alkuun laittaa täysmeikki päälle. Mun pitää olla käynyt suihkussa edellisenä iltana vähintään, että tukka ei näytä yhtään huonolta ja sen pitää olla siististi laitettu. Ja mun pitää näyttää siltä, että mä heräsin tämän näköisenä, kun mulla on järkyttävä pakkelikerros ja muuta. Tähän otetaan vielä huomioon se, että mä en juuri koskaan meikkaa. Silloin kun mä oon kotona, mä en koskaan meikkaa. Mä harvoin meikkaan, jos mä lähden käymään yhtään missään. Ja ainoat tilanteet, jossa mä meikkaan, on ehkä jotkut juhlat tai että jos mä haluan jotakin ekstraa pistää pikkusen. Niin mulle normitila on tämä. Hiukset on harjaamatta ja naama nyt näyttää, miltä se näyttää mikäkin päivä. Se saattaa vaihdella. Verkkaritelassa, villapaita päällä. Tää on se, miltä mä näytän lähestulkoon 24/7. Ja silti oli ihan äärimmäisen vaikeeta tulla kameran eteen puhumaan asioista, kun minä kuvittelen, että minun pitäisi näyttää erilaiselta. Tai minun taloni ei ole sellainen, jossa kehtaisi. Se ei ole suuri kartano. Siinä on 2 huonetta. Se ei ole suuri kartano, jossa voisi kuvata aina jossain hienossa studiohuoneessa. Mulla ei ole ikinä niin siistiä, että mä kehtaisin kuvata siellä. Mulla on tavaraa joka puolella, mulla on sotkua joka puolella, mulla on koiran karvoja joka puolella, mulla on kissan karvoja joka puolella. Tämä tuoli, missä minä nyt istun, on täynnä kissan karvoja, koska kissa juuri nukkui tässä. Ja mä käytin ihan valtavasti aikaa ja vaivaa jo 1 videon tekemiseen, koska mun piti käydä suihkussa, mun piti meikata, mun piti katsoa, mitkä vaatteet mä laitan, koska eihän nyt voi laittaa mitä tahansa vaatteita, koska noissa mä näytän lihavalta ja noissa nuo niinku, ei ole hyvät. Kaikki oli pielessä. Piti niinku katsoa oikeasti, että missä ei ole reikiä eikä muuta. Ja sitten mun piti siivota vähintään sen kohta, missä mä aion kuvata. Hyvä, ettei pitänyt muuttaa pois kotoaan ja muuttaa jonnekin kartanon vuokralle sen takia, että
että mä osaisin hienoja kuvia jostain hienosta talosta, jota en edes omista. Niin tää tuntuu tosi absurdille nyt, koska mä pääsin yli siitä pelosta, että mitä muut ajattelee. Mitä muut ajattelee, jos mä tuun tähän kameran eteen puhumaan jostakin diipadapa-asiasta ja mulla ei olekaan täysmeikki päällä. Mulla on tukka sekasi. Mulla on reikä jossain vaatteessa. Mut sit mä tajusin semmoisen asian, että mua rupesi jo säälittämään minun ympärillä olevat ihmiset, joita minä näen usein, kun he joutuu katsomaan minua tämän näköisenä. Sitten mä aloin tajuamaan sen, että hetkinen, että ehkä tässä on joku juttu, että jos minä pystyn kohtaamaan minulle lähimmät ihmiset tämän näköisenä, jos minä pystyn ottamaan kavereita kylään tähän taloon, jossa on 2 huonetta ja joka on aina suurin piirtein sotkunen, eikä mua haittaa se, koska se on mun talo ja mä nyt olen vähän sotkunen ihminen. Jos mä pystyn kohtaamaan minun tutut ihmiset tämmöisissä ympäristöissä ja tämän näköisenä kuin mä oon, niin miksi joku vieras ihminen kameran toisella puolella, jota mä en välttämättä koskaan tule edes kohtaamaan oikeassa elämässä, niin miksi minä ajattelisin, että se ihminen ei ansaitse jotenkin nähdä minua semmoisena kuin minä oon, vaan mun pitää esittää hänelle jotain, laittaa joku kuori päälle. Miksi minä kuvittelen, että mä olisin jotenkin parempi ihminen silloin, kun mulla on täysmaski päällä ja hyvät vaatteet ja kotisiisti ja muuta. Koska se ei ole sitä, kuka mä oon. Kun mä tajusin tämän asian, ja mä rupesin ottamaan niitä ensimmäisiä videoita silleen, että mä en valmistautunut niihin sillä puolen päivän siivouksella ja puunaamisella, vaan otin sen kameran ja rupesin nauhoittamaan. Asiasta tuli hirveän paljon helpompia. Mä rupesin ensinnäkin hyväksymään enemmän sitä tilannetta, että mä en ole tämmönen Pohjois-Savon täydelliset naiset -tyyppinen hahmo. En ole koskaan ollut, enkä tule todennäköisesti koskaan olemaan. Omista se, kuka sinä oot. Jos sä oot outo, omista se. Jos sä näytät miltä tahansa, kuka sä nyt ootkaan, omista se. Jos sä et muutenkaan joka päivä vaikka meikkaa. Siis meikkaamisessa ei ole mitään pahaa eikä mitään väärää. Jos sä tykkäät tehdä siitä, niin tee. Tee ihan mielesi määrin. Mutta se, että se ei saisi estää sinua. Se, että sä kuvittelet, että sun pitäisi olla jotain muuta kuin sä olet, niin se ei saisi estää sua tekemästä asioita, joita sä haluat tehdä. Tuntupa suurelle viisaudelle. Koska jos sä haluat tehdä YouTube-videoita, sulla ei tarvi olla täydellistä kotia, sulla ei tarvi olla täydellistä meikkiä, täydellisiä vaatteita. Sulla ei tarvi olla edes mitään asiaa. Jos sä haluat kuvata videoita, niin kuvaa videoita. Jos sä haluat julkaista niitä videoita, niin julkaise videoita. Se ei määrittele sinua yhtään sen enempää. Kuka sinä oot. Omista se, kuka sinä olet. Se oli ensimmäinen isoin asia, jonka kanssa mä kamppailin silloin, kun aloitin ensimmäisten videoiden nauhoittamista. Aihepiireistä. Se, mitä sun YouTube-kanavan tulisi kertoa, riippuu ihan täysin sinusta. Ja sun ei tarvii edes urautua mihinkään tiettyyn. Jos sä aloitat vaikka luontokuvaamisella, niin se ei tarkoita sitä, että sä vois edetä vaikka kokkaamiseen tai runojen lausuntaan. Ihan sama mitä. Oikeastaan sun ehkä kannattaa määritellä itsellesi ainoastaan se, että miksi sä haluat kuvata videoita ja julkaista niitä julkisesti ihmisten nähtäville. Mä mietin itseäni, että mikä mulla on se syy siihen, koska välillä
Se, että sä oot niin sanotusti ihmisten julkista riistaa, on tosi raakaa ja rankkaa. Mulla on semmonen, tää on nyt vaan mun mielipide. Mulla on semmonen olo, että mulla on jotain semmoista sanottavaa, mitä jonkun samankaltaisessa tilanteessa olevan ihmisen on hyvä kuulla, jotta hän saisi minulta ja minä saisin kenties tämän videon katsojalta vastavuorosta palautetta ja semmoista palautetta, joka auttaa rakentavasti kehittymään ihmisyksilönä. Mulla on myös sisäinen esiintyjä minun sisällä. Mä oon ollut myös muusikkona. Ja mä tykkään, jos mä pystyn sanomaan jotakin semmoista, joka minusta tuntuu sille, että se voi auttaa muita, niin mä tykkään sanoa sen silloin julkisesti. Vaikka mä oon tosi varovainen antamaan omia mielipiteitäni asioihin. Mä oon enemmänkin semmonen, että jos tästä on sulle jotain apua, niin ota se vastaan. Jos ei, niin siirrä se pois. Minun sisäinen esiintyjä haluaa tulla kuulluksi. Minä tiedostan sen, että minussa on semmoinen puoli, joka tykkää olla esillä. Joka tykkää esimerkiksi laulaa yleisön edessä. Joka tykkää esimerkiksi videoida itseään ja laittaa sen koko maailman saataville nettiin. Siinä on jotain viehätystä, josta mä en ole ihan varma, että mikä se loppujen lopuksi on, mutta sen voisi kysyä varmaan joka ikiseltä semmoiselta ihmiseltä, joka haluaa olla vaikka näyttelijä, muusikko. Siellä on aina jotain semmoista, se tuntuu sille, että sulla on jotain annettavaa myös suuremmalle yleisölle. Se on yksi syy, minkä takia mä haluan tehdä videoita. Vaikka mulla on alusta asti ollut tavoitteena se, että musta olisi mahtava päästä siihen YouTube-mainosohjelmaan. Kyllä en valehtele yhtään, etteikö minulla olisi sellaisia haaveita ja ollut myös silloin alkuun, että olisipa mahtavaa, että YouTube joskus maksaisi minun laskut. Että sieltä tulisi niin paljon tuloa, että se maksaisi minun laskuni. Se haave on yhä edelleen. Totta kai. Se on yksi syy, enkä ole sitä peitellyt missään vaiheessa, että miksi teen YouTubea. Ja se on ihan ok mun mielestä. Jos sä käytät johonkin tosi paljon aikaa ja vaivaa, ja susta tuntuu, että se palvelee jotain tarkoitusta, niin miksi siitä ei sitten voisi saada itselleen palkkaa? Mutta tähän semmoinen huomio, että voisin vaikka vannoa, että yksikään ihminen ei pysty tekemään esimerkiksi YouTubea, videoita ainoastaan sen takia, että siitä joku päivä maksetaan hänelle. Se motivaatio ei voi olla siinä rahassa pelkästään. Minun mielestä motivaation kuuluu olla siinä, että sä haluat kenties auttaa ihmisiä. Sä haluat tuoda julki jotain semmoisia asioita, minkä sä ajattelet, että nämä on tärkeitä ihmisten kuulla. Sä haluat luoda ympärillesi kenties kauneutta, jotain erilaista. Sä haluat tuoda itseäsi esille videon muodossa. Siinä ei voi olla pelkkänä motivaattorina raha, koska mä uskon, että niistä videoista ei välttämättä tule hyviä, jos sieltä loistaa semmonen, en tee tätä minkään muun takia kuin rahan takia. Sieltä ei näy se tekemisen palo silloin. Ja mun mielestä se on tosi tärkeää, että sä oot tosi aidosti se, kuka sä oot, teet sitä, mitä sä haluat tehdä, ja jos siitä maksetaan, niin loistava. Aivan mahtava homma. Se, miten tämä videoiden teko on muuttanut minua, on se, että musta on tullut rohkeampi. Musta on ensinnäkin tullut rohkeampi sen takia, kun mä tajusin, että mun ei tarvii olla joku kaunis kiiltokuva.
että mä pystyn tekemään videoita. Se kasvatti minun itseluottamusta siihen, että mä voin omistaa palasen YouTuben maailmasta ja nämä videot ihan omana itsenäni. Ja mun ei tarvii olla mitään sen enempää. Se riittää. Se on auttanut mua tulemaan paljon rohkeammaksi siinä, että mä kerron, mitä mä haluan. Se on myös auttanut mua, koska mä oon semmoinen suuri sisäinen miellyttäjä, joka ei ole välttämättä aina ihan hirveän hyvä juttu, koska se miellyttää muita itsensä kustannuksella myös. Mä oon oppinut kertomaan myös niitä huonoja puolia. Että mietin just, että tuossa ennen joulua julkaisin sen Sienien yön. Laitan siitä video jonnekin tänne. Sienien yön julkaisun, ja se ei mennyt niin kuin mä olin toivonut sen menevän. Ja kyllä mä mietin siinä vähän aikaa, että kuvaanko mä tätä videoa tästä, miten se meni. Koska mua jotenkin hävetti. Hävetti, että mä en ollut onnistunut siinä niin, kun mä ajattelin onnistuvani siinä. Ja se, että mä rohkaistun kuitenkin tekemään se video ja tuomaan sen julki. Mä sain ensinnäkin tosi ihanaa palautetta ihmisiltä ja tsemppiä ihmisiltä. Ja toisaalta sitten sain myös semmoista palautetta, että kiva nähdä myöskin se puoli, kun ei onnistu. Ja sitten myös ne puolet, kun onnistuu. Että siinä on niinku se koko skaala, ihan kuin ihmiselämässä on. Kenenkään elämä ei ole pelkkää kiiltokuvaa koko ajan, eikä pelkkää positiivista. Tulee huonoja päiviä välillä ja näin päin pois. Niin se tuo samaistuttavuutta ihmisille, kun sä kerrot myös ne epäonnistumiset ja sitten myös ne onnistumiset. Mä oon ruvennut rakentamaan yhteisöä. Tai se yhteisö on ruvennut rakentumaan Noitametsän ympärille. Ja vaikka mä oon aina ollut vähän semmonen enemmän erakko kuin sosiaalinen perhonen, niin se, että mä oon saanut niin hienoja esimerkiksi sähköposteja ihmisiltä, jotka on kertonut, että miten he on vaikka rohkistunut jossain asiassa, kun he on katsonut jonkun mun videon. Miten se on vaikuttanut heidän elämäänsä joku asia, josta mä en todellakaan ajatellut, että tämä niinku koskettaisi yhtään ketään. Mutta koska mä nyt vaan satuin olemaan puhelimen ääressä ja mä kuvasin sen ja ajattelen, että samahan se on pistää tuonne videolle, niin joku onkin saanut siitä kimmokkeen johonkin päätökseen, mitä hän on vaikka miettinyt. Niin se tuntuu tosi hyvältä. Ja semmoiselta, että minulla on merkitystä. Ja minä toivon, että jokainen myös pääsee tuntemaan sen, että hänellä on merkitystä. Koska se on tosi hieno tunne. Kiitos, kun olette lähettänyt mulle tosi välillä raastavia, mutta tosi semmoisia voimaannuttavia tarinoita omasta elämästäni. Se on ihana, minkälainen kunniaosoitus ja luottamuksen osoitus se on, että mä saan sähköpostin jonkun ihmisen yksityisestä elämästä, jota mä en edes tunne. Ja hän on kiittänyt mua jostain asiasta. Niin se siis mahtavaa. Ensinnäkin mä oon tosi otettu siitä, että ne ihmiset on niin rohkeita, että ne pystyy kertomaan tommosen asian. Niin tosi hieno. Niin musta tuntuu, että tää on ruvennut kasvattamaan ympärilleen semmoista yhteisöä, jossa mä en ole ikinä ollut elämäni aikana. Se on välillä vähän pelottavaakin, mutta se tuntuu tosi lämpimälle kuitenkin. Sitten semmoisia asioita, että mihin tietyllä tavalla pitää varautua, mihin ei ehkä välttämättä osaa varautua ennen kuin ne tulee kohdalle, on kritiikki. Koska mä olen suuri sisäinen miellyttäjä, niin mä haluaisin, että kaikki tykkää musta. Musta olisi ihanaa,
jos kaikki tykkäis musta. Ja niin, kenestäpä se ei olisi ihanaa. Mutta se ei ole realistista. Joku ei tykkää susta. Joku tulee jopa vihaamaan sinua. Joku tulee vihaamaan sinua niin paljon, että sitä alkaa suurin piirtein oksettaa, kun se kuulee sinun äänen tai näkee sinun naaman. Ja tämmöisiä henkilöitä, niin heillä ei ole mitään ongelmia myöskään kertoa tätä asiaa sulle kommenttikentässä. Ja mun mielestä se on tosi surullista ensinnäkin, että mulle tulee semmoinen olo, että pitää ihmisillä olla niinku tylsä elämä, jotta ne jaksaa. Mä en ymmärrä niinku sitä, että miten jaksaa edes nähdä sitä vaivaa, että sä ensinnäkin katot jonkun videon kenties. Jotkut trollit ei siis edes katso, vaan haluavat vaan aiheuttaa jotain pahaa. Ja sen jälkeen sä katsot aiheelliseksi kirjoittaa tälle henkilölle henkilökohtaisesti tai yleensä anonyymisti, koska yleensä nämä kommentit tulee anonyymisti. Niin jotain tosi kamalaa, josta se ihminen... Mä luulen, että nämä henkilöt, jotka tekee näin, niin he toivoo, että se, kehen se kohdistuu, että se kokisi jotain pahaa tunnetta. Se on mun mielestä tosi surullista, että tämmöisiä ihmisiä on. Osa on ihan täysin trolleja, jotka saa jotain mielihyvää siitä, että he jollain tavalla laittaa jollekin ihmiselle semmoista kommenttia ja he toivoo, että tulisipa sille paha mieli. Rupeispa se itkemään. Vastaispa se mulle. Voistat vähän tapella tässä. Niin se on semmoinen maailma. Se on niin sairas maailma, että mun on sitä vaikea ymmärtää. Ja se on tosi valitettavaa, että niitä tulee. Mitä enemmän sulla on niitä tilaajia ja seuraajia, niin sitä suurempi todennäköisyys on sille, että kaikki ei todellakaan tykkää susta, vaan osa heistä seuraa sua sen takia, että he pääsis huutelemaan sulle törkeyksiä. Tai levittämään sinusta juttuja pitkin kyliä. Ja se on surullista. Mutta, minulla on tähänkin hyvä pointti. Siinä vaiheessa, kun sulla on 1000 tilaajaa ja 4000 katselutuntia vuodessa, joka ikisen kerran, kun tämmönen heitteri katsoo sun videon, niin se maksaa sulle siitä mainostulossa. Joka ikisen kerran, kun se ihminen, trolli, katsoo sun videon, niin sä saat rahaa siitä. Että jos sä vihaat mua, et tykkää musta, niin jatka vaan videoiden kattomista. Kyllä mulle se raha siitä kelpaa, kiitos. Siis jos sä saat uhkailuja, jos sä saat ihan mitä tahansa, ne on vihapuhetta ja ne kuuluu poliisille. Sä voit aina tehdä rikosilmoituksen tämmöisestä. Niitä ei tarvitse kestää. Ja sä voit aina estää heidät kommentoimasta. Joten se on valitettavaa, että tässä maailmassa niihin pitää varautua. Ja niitä tulee. Mutta mieti aina, että mikä merkitsee enemmän? Se, että joku anonyymi henkilö jossain tuolla puhuu sinusta pahaa, kenties sinulle itsellesi. Vai se, että sä löydät yhdenkin semmoisen ihmisen, joka voi samaistua sinun asioihin ja saada siitä apua. Tai jos se avun tarvitsija oot vaikka sinä itse. Se, että sä rupeat tuomaan itsesi esille vaikka videoiden kautta ja pystyt ruveta kehittymään ihmisenä, niin jos sä saat siitä apua itsellesi, niin se on valtavan suuri juttu. On tosi outoa se, että mulla kuitenkin on tällä hetkellä vaan 1200 tilaajaa.
täällä YouTubessa. Ja mä oon muutamia kertoja ollut tuolla ihan vaan kaupungilla tai sitten ollut jossain just markkinoilla tai muualla, niin ihmiset on tullut sanomaan, että hei, mä katson sun YouTube-videoita. Ja tiedätkö, kun sä oot silleen, oh shit, joku näkee nämä. Mutta siis se on mahtavaa, koska siitä tulee semmoinen olo, että jos joku tulee sanomaan, niin se tuntuu jo silleen, että hei, tämä on osa sitä minun yhteisöä täällä. Se on outoa, mutta se on mahtavaa. Tämmöiset henkilöt on tosi ihania, jotka tulee vain juttelemaan ja vaihtamaan kuulumisia ja näin. Ei mitään ole siinä niin kuin pahaa eikä väärin. Mutta sitten on muutamia näitä, jotka ei ole niitä heittereitä, mutta eivät ole näitä ihmisiä, jotka tulisivat rupattelemaan ihan muuten vain. Minua on tultu pyytämään muun muassa treffeille muutamia kertoja hyvin epämääräisesti. Mä voin kertoa, että siinä vaiheessa, kun tullaan umpikännissä pyytämään minua treffeille minun työpaikalta, niin minä en ole kovin imarreltu tämmöisestä huomiosta, kiitos vain. Siinä on vähän tämmönenkin puoli, kun oot henkilönaamallasi julkisesti esillä, että joku saattaa ihastua sinuun. Ei se väärin ole, ei siinä ole mitään pahaa, mutta se on vähän awkward. Sanottaisinko, että se on vähän awkward. Ihan siis mukavia ihmisiä hekin ja viimein sitten kuitenkin ovat ymmärtäneet, että ei on ei. Kiitos vain. Kaiken näköiseen saapi varautua, mutta koska olemme ihmisten kanssa tekemisissä, niin kaiken näköiseen saapi varautua. Kyllä sen tietää. Sitten semmoisia asioita turvallisuuden näkökulmasta. Nämä voi olla aivan tuttuja asioita jo. Mutta älä ikinä kerro asuinpaikkaasi, älä ikinä kerro mitään henkilökohtaisia tietojasi. Ja oo myös silleen tietoinen siitä, missä sä kuvaat. Että sä et esimerkiksi näytä kotisi talon numeroita tai tien nimiä tai mitään tämmöisiä näet. Ihan turvallisuussyistä. Ehkä no siis voi olla myös miehille, mutta nämä on myös niinku ehkä enemmäkseen naiselle, koska naisen asema on valitettavasti paljon turvattomampi myös Suomessa kuin miehen asema. No, mä nyt kerron yleensä asioista, että mä oon menossa jonnekin markkinoille. Totta kai, koska mä toivon, että ihmiset tulee sinne markkinoille. Mutta jos sä oot vaikka lähdössä lomalle jonnekin, niin älä kerro yksityiskohtia siitä sun lomakohteesta, minne sä oot menossa. Et kerro vaikka sen jälkeen, kun sä oot käynyt siellä, mutta älä kerro etukäteen. Ihan tämmöisistä syistä, koska ikinä emme tiedä, että voi olla todella vakavia mielenterveyshäiriöitä ihmisellä, joka saattaa esimerkiksi ihastua sinuun. Niin tämmöiset asiat muista pitää mielessä silloin, kun kuvaat videoita. Tuo turvallisuusnäkökulma on semmoinen, mikä on mietityttänyt minua. Varsinkin näiden jälkeen, kun mun työpaikalle on tultu aika röyhkeästi. Mutta että en mä voi elää sillä tavalla, että mä rupesin pelkäämään jotakin tapahtuvaksi. Mä en yksinkertaisesti voi elää silleen. Ja se minun palo tehdä näitä videoita ja kertoa niitä minun ajatuksia on suurempi. Mutta ei kannata olla tyhmä ja ottaa typeriä, turhia riskejä itsensä turvallisuuden kanssa. Olen alkuvuodesta 2021 aloittanut videoiden tekemisen
enemmän tai vähemmän säännöllisesti. Viimeiset 1,5 vuotta mä oon suurin piirtein laittanut sen videon per viikko. Vähintään. Ja alkuun mähän totta kai olin kattonut tämmöisiä videoita, jossa 2 viikossa videot lähtee viraaliksi ja sitten ne ihmiset niin kun lopettaa niiden päivätyön ja niistä tulee jotain YouTube-miljonäärejä ja jne. Mä luulen, että kaikki, jotka on vähänkään ollut kiinnostunut ehkä YouTubesta urana, niin on katsonut näitä videoita. Suurimman osan kohdalla se ei tapahdu niin. Mä oon itse asiassa tosi iloinen siitä, että se ei esimerkiksi ole tapahtunut minun kohdalla sillä tavalla, koska mä en olisi ollut henkisesti valmis, jos 2021 mun ensimmäiset videot olisi lähtenyt niin kuin nousuun ja se olisi ollut niin kuin nousukiitoa siitä lähtien, niin mä en olisi ollut henkisesti mitenkään valmis siihen myllyyn. Sille on syynsä aina, minkä takia asiat tapahtuu kenties vähän hitaammin, vaikka se tuntuu sille, että ei mulla varmaan ensimmäiseen 2-3 vuoteen minun videoita katsottiin ehkä semmoinen 100 kertaa. Ja ei niihin tullut kommentteja, ei niihin tullut tykkäyksiä. Se oli vähän latistavaa ehkä silloin alkuun. Se ei tiedätkö haittaa, koska se on sitä opetteluaikaa, milloin sä opettelet, miltä tuntuu olla kamera edessä, miltä tuntuu puhua kameralle, mitä sä kenties haluat kuvata. Siinä ei ole muuta tietä kuin vaan opetella ne kaikki asiat. Ja jatkuvasti oppii uutta. Koko ajan. Kaikesta. Hanki siis se motivaatio jostain muusta kuin siitä, että kuinka monta katselukertaa, kuinka paljon kommentteja, kuinka paljon tykkäyksiä sun video saa. Niin sillä pääsee tosi pitkälle. Se voi olla, että niitä ei alkuun kato kukaan. Niitä ei moneen vuoteen kato kukaan. Mutta sitten omalla kohdallani oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä rupesin tekemään säännöllisemmin. Mä rupesin tekemään sen noin kerran viikkoon sen videon. Sen ei tarvii olla kerran viikkoon. Mutta se tarvii tietynlaista säännöllisyyttä, että sä tulet ihmisten feediin useita kertoja, jolloin he kenties alkaa mahdollisesti kiinnostaa, että no mikä tää tyyppi on, kun mä oon nähnyt tämän monta kertaa ja sitten he rupeaa katsoa sun videoita. Ja sitten niitä pikkuhiljaa alkaa niitä sinun klaanilaisia niin kun kertymään, joilla on jotain samaa paloa kuin sinussa on, joilla on jotain samoja ongelmia, mitä sulla on, joilla on jotain samoja haaveita, mitä sulla on. Ja pikkuhiljaa ei ole huono asia. Se on oikeasti tosi hyvä asia, koska sä itse kerkeet opetella ja sä itse kerkeet, sun pään sisältö pysyy mukana silloin, kun asiat tapahtuu pikkuhiljaa. Tämä on hyvä. Hanki motivaatio jostain muualta kuin siitä rahasta tai maineesta. Tykkäyksistä puheen ollen YouTubessa on myös semmoinen mahdollisuus ihmisillä, että he pystyvät laittamaan alaspäin peukun. Minulle suurena sisäisenä miellyttäjänä tämäkin oli ihan kamala paikka. Kun mä huomasin, että jollekin mun videolle on laitettu 2 alaspäin olevaa peukkua. Jossakin oli 3 alaspäin olevaa peukkua. Ja se tuntui ihan kammottavalle. Se tuntui sille, että en mä selviä tästä. Vaikka ylöspäin olevia peukkuja saattoi olla 30, niin mä en selviä näistä 3, jotka ei tykännyt mun videosta. Jotka näki niin paljon vaivaa, että laittavat alaspäin peukun. Ja mä saatoin katsoa itse niitä videoita läpi, että mikä tässä nyt on semmoista, josta ei niin kuin tykkää, mikä tässä nyt ahistaa. Mutta sä et tule ikinä tietämään sitä. Esimerkiksi mun jossain permakulttuuripuutarha-videossa on 2 alaspäin olevaa peukkua. Niin se voi ihan hyvin olla seitä tukemään. Se voi ihan hyvin olla, että se ihminen ei tykkää puutarhuroinnista. Se on laittanut alaspäin olevan peukun.
Sä et välttämättä koskaan tule tietämään, että mikä niitä ihmisiä on rassannut siinä sun videossa. Ja hei, excuse you. Ja mä päätin, silloin kun mä tajusin, että miten paljon ne ahistaa mua, niin mä päätin olla menemättä sinne YouTube-studioon katsomaan niitä. Ja se toimi tosi kivasti. Se toimi itse asiassa älyttömän hyvin, että mä vaan suljin silmäni niiltä alaspäin olevilta peukuilta. Ja nyt, kun musta tuntuu, että mun nahka on ehkä vähän paksuuntunut, niin mua ei enää ahista ne alaspäin olevat peukut siellä. Ja mä toivon, että nahka paksuuntuu myös esimerkiksi näiden trollikommenttien kanssa. Ne on jo vähän paksuuntunutkin. Joo. Mut pikkuhiljaa, kuten äsken todettiin, niin pikkuhiljaa. Älä häiriköidy siitä, että sulla on välillä tämmöisiä häiriötekijöitä. Sen tilan, missä sä kuvaat, niin sen ei tarvitse olla täydellinen, sen ei tarvitse olla täydellisen hiljainen. Hyvä kiinnittää totta kai huomiota siihen, että sun ääni kuuluu hyvin, koska semmoista kahisevaa, rahisevaa, tosi hiljaista ääntä, sitä on rasittava kuunnella. Mutta tästä puheen ollen, niin mä tein videon, laitan sen jonnekin, siitä, että mitä välineitä aloittelija tarvitsee ruvetakseen tekemään YouTube-videoita. Joten me kahtoo se video, niin saatat yllättyä, sulla saattaa olla jo ne välineet. Mutta henkisestä puolesta mä en ehkä tämän enempää keksi. Valtavasti hyviä puolia olen saanut. Lisää itseluottamusta, yhteisön, varmuutta puhumiseen ja esiintymiseen muun muassa. Viime kuukausina mä olen saanut tuloa YouTubesta. Marraskuussa pääsin YouTube-partneriohjelmaan. Ja aika tasaisesti on sieltä joka kuukausi noin 50 € tienannut YouTubella. Joten kiitos sinulle, kun katsot näitä videoita. Ne hyvät puolet voittaa ihan menneen tullen ne huonot puolet. Mutta mä luulen, että on tärkeää se, että sä tiedostat myös ne huonot puolet, että se ei tule yllätyksenä. Sä osaat vähän niin kuin varautua siihen, että todennäköisyys sille, että niitä joku ei susta tykkää, niin on valitettavasti totta. Mutta paljon enemmän hyviä puolia kuin niitä huonoja puolia. Laita mulle kysymyksiä, jos sulle tulee mieleen henkisestä puolesta YouTuben kanssa, niin mä vastaan sulle. Ihanaa tätä päivää. Heippa!